tässä näin niinku ollaan tässä valmiina. Koska tää 9.45 pitäisi olla tervenokas. Mä lähdin joskus 8.30. Tulin näinkö paljon etuajassa tervenokkaan ja tuolla ei oo pitkä matka. Biologian tunti, kalastetaan, käydään kaloja läpi. Tuhotaan kaloja. Ja kyllä oli hyvä idea lähteä vähän aikaisemmin, että tehtiin olla tässä sit vähän tälleen. Et, joo. Kyllä tää on niinku... Kyllä tää tuntuu hyvältä, että niinku pakko sanoa, että joo. No niin, elikkä siis... Nyt mä vaihdin vähän paikkaa tänne pusikkoon. Tälleen hienosti. Ja nyt mä menen takas tänne, koska joo. Ja joo, takas täällä. Nyt eipä tää niinku